tyhjäkäynnillä. Suora hevonen. Suora hevonen. Yes, hyvä. Ja sitten vaihto. Nyt se oli vasemmalle se vaihto, mikä oli hankala. Äsken se oli oikealle. Liiku taas kerran vähän siellä. Vähän yrität ratsastaa sitä tyhjäkäynnillä. Sitten se jää matalaksi tuolta takaa. Oikea ohja. Sitten takas. Hyvä. Ja istu ihan hiiren hiljaa. Rento. Yes, hyvä. Ja liiku taas vähän tässä. Uskallat vähän ratsastaa kaarteen läpi. Yes, tuu vaan. Hyvä. Nyt taas vähän just. Hyvin. Sä et ole liian arka. Sitä pitää oppia ratsastaan kanssa. Ei se voi tyhjäkäynnillä hypätä isoa luokkaa nollalla kuitenkaan. Yes. Yes, Janina, paljon parempi. Et vaikka se sit olis hetkellisesti vähän vahva ja ehkä se siihen just tarvii sen velhonin. Mut se on vähän, tiiäksä, jos sä ratsat vähän niinku silleen, että sulla ei ole yhtään kierroksia, niin se jää vähän matalaksi takaa. Sit kun sä vähän... Tuleeko se mitä? Nyt se tulee ton punaisen linja.